Mutta haavettahan se Karjala taitaa vaan olla, se Venäjän puolinen Karjala. Runo nimeltään Haavemaa. Meillä kaikilla on haavemaa, joka tulee silloin, kun halutaan. Voi ottaa kyydin taksihin ja olla mielin iloisin. Ei sitä vois pois ajaa, vaikka auto voisi vanhakin. Sillä nähdä ehkä Karjalaa, jos sinne on kaipuukin. Pitkin salmen raittia voisi kuljettaa männistön neitoa, poiketa vaikka kahvilla siellä entisessä Suomessa. Tämä on se haavemaa, josta voi udelmoida, voi mielessään toteuttaa ja antista tarinoida.